oikein paljon tervetuloa Mr. Tuoman 15 000 tilaaja spesiaalin osa 2. Ja tää oli tota semmonen, mitä mä muistin nyt, mitä ihmiset on paljon pyytänyt. Elikkä... Siis Mr. Tuoman päivä. Siis millainen on mun päivä? Tänään on ihan normaali koulupäivä. Tuomon, mä oon hyvin reipas tänä aamuna. Käännetään kamera, anteeksi äänestä. Noin. Ja tota, munhan päivä on alkanut sillä, että mä oon siivonnut mun 2 ylintä hyllyä taas. Mä olen hyvin ylpeä itsestäni. 2 jätesäkkiä roskaa. Jätesäkkiä, siis normaalia muovipussia roskaa mä löysin joka paikasta. Ja tota, tämän päivän aamu alkoi lolilla, mikä sen parempaa kuin loli ja Hims Vlog, Petri Himmeä, aivan eikä SNES-retku nyt näin main kanavaltaan, mutta Hims Vlogit on semmosia, missä mä oikein tykkään. Petrille terveisiä, jos sattuu tämä video näkemään jossain, I doubt it, mutta Petriä. Anna-Kaisa Kelmonen on ihan parhaita. Appelsiinimehu. Mutta tota... Nyt kello näyttää tuossa ton verran, että bussi lähtee 8 minuutin päästä matkahuollolta. Mä tuun sinne matkavuorolla kyytiin, mutta... Nyt on semmonen homma, että nyt pitää alkaa lähteä. Lähetään seikkailemaan. Huomenta vaan sullekin. Onko se pihalla? Hello. Hei, nyt pitää käydä kattoa, että tukka on. Joo, pitäis leikata hiukset taas. Fledaa pitää leikata. Aika... järkyttävä. Darkness. Double kill. Loli on parhautta. Missä mun takit on? Nyt ihmiset sanokaa, nahkatakki vai talvitakki? Nahkatakki vai talvitakki? Ai saatana, ja sopii väliin. Nahkatakki vai talvitakki? Nahkatakki. Se oli hyvä päätös. Tuo kyllä käänty vähän liikaa. Että pitäisi tilata se helmet strap mode, että saa sen sinne tohon sen kameran. Mitä vittuja ne oli? Keys. Leather jacket. Kuusi 54, kohta tulee kiire. No ei tässä. Nyt niin kiire tuu vielä. Lyödään verkkopankitunnus lompakkoon. Mä kyllä niitä mitään tee, mutta pysyy vähän tallessa siellä. Noin. Ja. Tullaan kamera mukaan. Petri Himmeä jää nyt YouTubeen. Maailma on... Hetkinen, vielä eleistä pitää ottaa pelkiä mukaan. Annetaan. Siis mähän bussissa aina hiihtelin eleistä päässä. Se on vaan semmonen juttu. Missä se menee tuolla? Hopla. Oikeesti menee nyt sinne. Noin. Noin.
nyt sanotaan Petri Himmeälle hyvää päivää jatkoa ja lyödään kone sleepiin. Noin ja noin. Viimeistellään appelsiinimehu. Iskä nukkuu vielä, pitäisi yrittää olla sille suus hiljaa. Shut down. Lyödään joka rööri kiinni. Heippa huone. Tuota, miltä näyttää Tuomo yleensä? Eikö aika kumia ei? On kyllä aika. Kenkuli. Sitten tota viimeinen checki. Puhelin lompakko avaimet. Kyllä. We are ready to go. Pimeys valtaa maan. No mä toivon, että se Osse ei ole täällä oikeesti, koska se aina lähtee follaamaan mua joka paikkaan. Ja se on vähän paskempi juttu sitten, kun se oikeesti seuraa mua. Ja mä en tykkää, kun se seuraa mua silleen kauas. Mutta tuota... Mennään tähän valon alle. Joo, mutta tuota... Jatketaan sitten videon parissa. Mä tuskin nyt koulussa kuvaan, koska koulussa kuvaaminen on semmonen juttu. Siellä on 2000 oppilasta ja... Se on semmonen vähän liian awkward homma vielä. Mutta katsotaan nyt sitten, kun taas katsotaan. Viimeistään takaisinpäin tulossa bussimatkalla otetaan jotain pientä klippiä. Katsotaan. Heipä taas. Tässä mä kävelen. Justiin tuli koulusta kohti kodii. Mistä vitosta toi Turun murre tuli yhtäkkiä? Vittu täällä pyryttää lunta. Aivan saatanasti. Hei, eka kerta kun mä videolla huppu pääs. Onks mä kova äijä nyt? Ei, tota... Kokkolassa tota kotikatsomusta tuli tota... energiajuomia 4 kappaletta. Mummut siellä. Tekee lumitöitä. Ei aleta mitään. Tosiaan 4 kappaletta. Jopa. Löytyy energiajuomia. Tosiaan, mä en Kokkolassa kävellenkin hän kuvata, kun mun pitää tätä kädessä, kun mulla on sitä headstrap-mounttia päällä. Tai siis kautta mulla ei oo sitä vielä, niin mä en Kokkolassa kehannut niin tämä kädessä vetää, mutta mä ajattelin jeppis nyt vittu aivan sama famous guy of the town, että fuck you oikeesti. Niin kello on mun piti, kello on 14.20 vittu liitä johto. 14.23 mikäli se näkyy siihen. Täällä on, mulla ei oo hanskoja. Täällä on aika perkeleen kylmä. Ja se on yksi syy, minkä takia mä niitä energiajuomia nyt teille näytä. Hyy, kun maistuu pahan suus. Mikä satana mustalaiset? Mä en yhtään tykkää mustalaisista. Ne on vaan tommosia. Ne kattoo aina silleen, ne tappaa oikeesti. Niitä ilmeet on semmoisen, mä tapaan sut, jos sä katot mun. Tällainen durumies, kun tulee siihen, niin tulee durmaa hyvin nopeasti. Että sikäli... Vittuko on tullut lunta lähiaikana oikeesti? Siikatkaa nyt. Siis... Se mun... Siinä on mun jalanjälke, siinä on tuo lumikasa.
Mä tiedän, että se on aina helvetin vaikea välillä videolla erottaa asioiden kokoa niinku oikeesti. Se on välillä vaan niinku helvetin vaikea huomata. Tää mua häiritsee nytkin kuvata pelkästään, kun tuossa autoilija tehdään. Kaikki tuijottaa niin saatanasti. Mutta toisaalta, eipä tää vlogauttelu nyt niin Suomessa on vielä niin yleinen asia, että tätä ei paljon ihmiset harrasta. Rauhantie, I come in peace. Mutta mulla piti olla joku asiakin, mitä mun piti jutella tässä. Muutakin on ne durujuttu. Siis... perkele! Mä bussissa mietin helvetin. Mulla oli joku helvetin hyvä asia mielessä. Anteeksi. Mä en muista mikä vittu se oli. Kuotaas välillä vähän eteenkin päin. Ei tää mun rumaa bärsnäädä tarvitse koko ajan kadoo. Okei, nyt mun pitää lopettaa tuo Turun juttu. Koska durgulaiset on aivan bärsiistä. Ei siis millään, ei mitään tätä vastaa, täällä ihmisiä on Turusta. Ei mitään henkilökohtaista. Älä oikeastaan tästä kivasti. Oikeesti mun kädet on niin kuin frostia, elikkä saksaksi kippistä. Aivan jääkylmissä. Vittu noikin saatana. Ihmiset tuolla tuijottaa, mutta... toisaalta kun mietitään tätä kuvaamista, niin... mitä se sua haittaa, että ihmiset tuijottaa ja katsoo mikä vitun hyypiä sä oot, koska sä oot todennäköistä, että sä tulet ikinä olla missään tekemisissä niitä kanssa. En mä tiedä, mutta ihmisillä tämä typerä tunne, eli häpeä, on vaan jotain aivan randomia oikeesti. Yleensä se katoaa aina ihmisille jossain vaiheessa, kun tekee tarpeeksi tätä samaa asiaa. Että sä voit vaikka vetää vittu tapahtumaton asia erikseen. Kyllähän mä nyt urbaneilla kehtaan vetää vittu kameran kanssa, kun se on siellä, se on ihan ok. Varsinkin kun siellä raasti sanotaan, että yksi kolmasosa urbaneilla väestöstä ainakin tietää, mut... ne kattoo vaan, jaa Tuomo vetää tuolla kameran kanssa, oi mitään uutta. Mutta juu. Nyt lähestytään kotikatua. Kylläpä rimmas muuten ihanasti. Larsin kuja. Siellä se on. Mennään sinne. Ah. Oikeesti mä pystyn tähän. 5.50 kestää tuosta Lidliltä kävellä meille. Ei paha. Ei paha ollenkaan. Sanotaan karkeasti, että 6 minuuttia 20 sekuntia, kun mä oon ulko-ovella, mutta ei paha. Ja siis yhdessä edellisessä videossa ihmiset oli sanonut, että Tuomo, viitsitkö haastatella sun vanhempias? Niin en mä nyt ainakaan tässä vaiheessa ala mun perhettä sotkemaan tähän. Velihän mulla niin välillä pyörii striimeissä nimellä Ternkoi tai Askberkeri. Tai jos tässä on striimissä julkistettu herra Aspergerin mieheksi. Arviot heti väärin, se on 6.40, kun mä astun tuohon ovelle. Mutta katsellaan sisällä. Noin. Saavuttiin sisällä. Mikäli aamusta muistatte, niin täällä on kaikki vielä koskematonta. Painetaan noin, niin saadaan kone käyntiin. Yksi kirja oli näköjään tullut. Jesarilla oikein. Täällä on joku... peli. Pitäisikö me avata tää tässä videossa nyt? Noitahan on melkoinen kasa tuolla tosi noita kirjeitä, mutta... joo, tehdään näin. Kuka spesiaali ihminen oletkaan? Pääset nyt Mr. Tomo 15 000 tilaajan spesiaali videon yhdellä unboxauksella. Koska tämä oli ainoa kirja, joka näköjään tuli tänään. Että...
jotkut ihmiset voivat sanoa, että senkin onnekas paska. Tää on tässä salasana. Häh. Noin, tervetuloa. Tsekataas mitä siellä on. Siellä on peli. Nyt itsekään katsotaan mitä se on. Katsotaan mitä sieltä paljastuu. Mitenhän päin se on? No mä tiedän. Lähden se vetää näin sieltä. Elikkä tää on niinku autopeli. EA Gamesiltä. Tää on aika satavarmasti joku Need for Speed. Need for Speed Undercover. Kyllä on muuten vanha, mutta helvetin hyvä peli. Tässä sanottiin, että katso sisälle ja siellä on vähän kenttäjä. Katso sisälle. Totta kai mä katson sisälle, hei. Tätä peliä pelataan vielä striimissä vielä joskus. Tosiaan vielä noissa, no siinä on kenttejä nyt, on tämä pelonka tossa. Katso sisälle. Erityistä. Mä huvittais nähdä joku lippu, no ei tälle lippulappuille. Siihen mihin jäättiin tosiaan, siinä oli appelsiinimehu ja siellä on himsvlogit vielä ja lolin connection erolla. Tapahtui virhe, yritä uudelleen. Mä katson tätä jakson tosiaan koulussa loppuun. Joo. Retku on kyllä helvetin hieno mies. Arvostan Retkua suuresti. Vittu. Terve, Mr. Tomo. Lähetän sulle toista kertaa fanipostia ja yhden pelin ja vähän sen rahaa kypäräkameraan. Nyt tuot kuule ajasta eljessä, mä kuvaan tällä hetkellä kypäräkameralla. Terveiset, onko sulla PF2? PS, kato pelin sisälle lisää vlogeja. Voitko käydä katsomassa mun YouTuben? Mun YouTube on MyMine99. Suht vanha tilaaja, muistan kyllä. Ja tuolla siis Battlefield 2 on semmonen peli, mitä on hakattu silloin, kun sanotaan, silloin kun mä olin 12, niin Päfä oli semmonen in. Päfää hakattiin niin maan perkeleesti. Tossa. Battlefield 2 Complete Collection. Tässä on kaikki lisärit ja kaikki, mitä ikinä oli. Mulla oli joku original Battlefield 2 joskus, siis ihan niinku Päfä 2 vaan. Mutta mun mielestä siinä kävi jotenkin niin, että mä hukkasin sen levyn, tai se levy meni jotenkin rikki. Ja, mutta ei se sinänsä haittaa, kun samaan aikaan ilmestyi toi Complete Collection. Maailmaan tosiaan oikein paljon kiitoksia Need for Speed Undergroundista. Ja sekin peli koko elmiin. Tosiaan siinä kävi jotain semmoista, että kumminkin mä hukkasin tai se meni rikki tai jotakin ja mä jouduin hommaamaan uuden. Mut se ei sinänsä haitannut, koska tuohon sai kaikki lisäärit, se oli oikea kuissa. Mutta sitten tosiaan niitä energiajuomia. Olisiko siellä mitään? Ei oo mitään, koskin. Näitä oli siis 4. Siellä kolikot kilisee. Mulla oli muuten oikeesti helvetin vaikea roudata näitä, koska mulla oli niin saatanan vähän tilaa. Vittu, tääkin mahtui justiin tänne taskuun. Ja puhelinkin huutaa kuolemaan. Tule nyt vittu sieltä. Tässä on 2 tämmöstä bluuta ja osoinen. Hei, mulla on täällä taskussa vielä toi viimeinen. Elikkä Blue Grand Blair. Blue Cranberry. Blue Cranberry. Blue Day. Mikäs makune tää on? Vit guarana, okei. Okay. Eikä guarana. Guarana helvetin jees. Ja lemon lime. Ja sitten vielä ozone energiajuoma. Kaikki kotikatsomosta. Helvetin hieno paikka. Oikeesti varsinkin omistajasta tykkään. Tuli puhuttua paskaa taas oikein olan takaa. Hänen kanssaan. Siellä melkein myös bussistakin myöhästyä.
Mutta korkit ovat niin hienon värisiä. Mä en tiedä, mikähän tässä on. Onko tää niinku, että... Nää on niinku jotain vanhempia tai joku uudempi tölkkimalli tai jotakin. Koska samaa settiä noin ihan selkeästi. Vai onko tää joku... Onko toi vaan jotenkin spesiaalimpi? Blue4u.se. Mutta tosiaan sekin on yksi syy, miksi se eksoottisia energiajuomasarjoja on tullut, koska energiajuomia ei ole ollut. Mutta nyt niitä on taas neljän osan verran. Eli ihmiset on sitäkin ihmetellyt, missä on eksoottisia energiajuomat tuo, mutta ei ollut energiajuomia. Ei ollut. Oli loppus lyyt. Mutta nyt niitä tosiaan taas on. Mitähän YouTubessa on tapahtunut? 15 000 tilaajaa, aivan mahtavaa jätkät oikeesti. Aivan uskovitunmatonta. CXL80, muistatko vielä? Mikä vittu tää on? Nyt täytyy sanoa, että en kyllä muista. En muista kyllä. Mitä tää toi nuomakirja nyt rauhaan tossa? Siellä on tyttö ja vähäisissä vaatteissa sun muuta kivaa, niin... Nuori kansuja, järkytty. Okei, nyt Turku. Turku. Moi vittu, mikä kuva. Nothing is slower than usual. Bitch, please. Internet Explorer. Mutta tosiaan, tästä tulee siis helvetin pitkä video. Tästä on ideana tulla helvetin pitkä video. Mä tässä vaiheessa siirrän tavaraa tietokoneelle ja laitan tätä kameran sekaan rauhassa lepäämään, että näemme taas pian. Tosiaan niin jatketaan vähän iltatoimia tässä. Isoveli tosiaan muutti tänään takaisin himaan. Se on siis asunut Oulussa niin jonkun aikaa, herra Asperger, niin kuin joku te hänet tunnette. Tuli ostettua veljeltä toinen näyttöruutu. Toi saa mennä nyt tohon. Tämmönen Samsungin 24 tuumaa, 23,7. Että lyönpäs tuohon nyt ja katsotaan mitä tapahtuu. Otetaan tää sama kuvakulmaksi sinne yhdessä V-logissa. Siitä kiroilu V-logista, mistä ihmiset rakasti sitä V-logia suorastaan. Ja minkä order mä nyt laitan tähän? Jos mä suudan... Mistä se on solmu? Mistä se on sun näytöissä on solmuja? Sun johoissa on solmuja. Apina. Ai solmuiks vai? Apina. Herra Aspergeri. Pikainen keskustelu veljen kanssa. Nyt minä tänne taas. Okei, nyt mä en laulu tuota. Dai, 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 dai. Hetkinen. Paskaruutu on kumpi? Taitaa tulla kesä. Koneen alla on kivaa. Tää on aivan perseestä tää koneekaan säätäminen. Joo, mäkin oon pöyvällä. Iso merkki laittaa tosiaan konetta justiin kiinni. Hyvä. Ei ainakaan kone sammunut. Nyt otetaan uudet johon tuolta. Nyt paistaa vähän muukin reikä. Mahareijan paistamista voidaan sanoa. Pizza. Mun iso maha. Victory, ilman kuvaa. Oi. Eiks tässä ollut tää hieno? Hei Koriander! Eikö tässä pitänyt olla tää?
Miks se ei vittaa? Toimi. Ja se säätää siihen. Laitoinko mä oikeesti tää samaan johon kiinni? Voi vitulla päähän. Kyllä. Niin helvetin versi. Oi vittu. Ai mun pää. Noni. Tääs kurutaan tohon. Tois kruudataan vaikka tonne. Tääs kruudataan vähän. Ja chicken. Okei, okay, väärä paikka kiinni. Chicken. Miksi ei? Miksi ei? No. Tossa. Screen resolution. Detect. Kaksi isoa näyttöä. Okei. Okay. Mistä tää sun näyttöä ajetaan? Onks se edes johonkin? No eipä tietysti. Päälle. Noni, noni. Oi. Hei, nyt pois. Päärynä kanakeitto. Mä oon vahingossa laittanut tuon tonne joskus. Nyt mulla on semmonen fiilinki, että koska tää on paljon korkeampi kuin tämä, niin mun kannattais ruuvata ne väärin päin. Elikkä siis laittaa toi uusi vanha näyttö ykkösruuduksi ja tää kakkoseksi. Ei sit tässä paljon kyllä hyödyttänyt. Se on melkein vaan huonompi. Joo. Huono idea, Tuoma. Joo, kyllä se on näin aivan hyvä. Kyllä se on näin ihan hyvä. Ehkä mä jotakin keksin tonne alle, että me saadaan se vähän korkeammaksi. Miten jos tommonen enku? Expert English for food professionals. Noin. Nyt on aika hyvä. Nyt on aika hyvä jo. Vitu Marko Repars, me vittu mun elämästä. Tää on kyllä... Sit kun saa ton vielä tohon joskus. Sitten on melkein niinku visionia jo. Mutta joo. Tää oli muuten ihan helvetin hyvä. Mä voin sanoa sen, koska tämä video on myöhemmin YouTubessa, kun tämä eksotiset energiajuomat oli aika 5/5. Noin. Tämmöstä päivittää. Jo heipä taas. Nyt ollaan tosiaan tehty seuraavanlaista. Editoin tässä tämän eksoottiset energiajuomat. Tämä oli kyllä perkeleen hyvä. Oho.
Mies kamerakin lentää. Siinä se Tuomo selittää ja maistelee. Mutta nyt taas ollaan tosiaan siinä vaiheessa, että mä editoin tästä video loppuun. Pelaan sillä aikaa ehkä yhden matsin jotain lolia vaikka. Joo, pelataan yksi matsi lolia. Ja sen lolimatsin jälkeen Tuomo menee tutirullaan. Laitetaan tuolla tuohon. Saatte katsella. Season 3 is here. Kyllä, season 3 on täällä. Olet jälleen oikeassa, veli hyvä. Katsotaan millainen tiimi tulee kasaan ja sit sen jälkeen. Hei, tänään on muuten tiistai, uusi Free Weekend Championit. Ne on vielä ehtinyt pelailla. Vittu. Noin, menepäs nyt. Mitähän championia siellä on freeina? Trashi taitaa olla nyt roskakasa. Mennään ihan normaalia. Ei jakseta ranketia nyt ollenkaan. Ei olleskaan jakseta ranketia. No niin. 57 sekuntia, onko se tosissaan? Seriously? Täällä on aika pimiä. Ulkona on ihan pitch dark. Ei nocturnella kautta heittää ulkia enää, kun ei näe. Dark. Double kill. No joo, tänään on tehty vähän vaikka mitä. Autettu isoveli muuttamaan ja oltu koulussa ja voi voi voi. Oli. Mä en keksi mitään sanottavaa, nyt mä tarvitsen sua. Hei, match found. Klik. Ja kollataan, mikä me kollataan? Graves ois... Mennään kärri. Kärri. Mennään Gravesillä pelaamaan, kun sattuu olemaan free weekinä nyt. Victoria pitää kokeilla. Voi vittu, amu free weekend, tota näkee aivan saatanasti nyt. Kaikki muut mulla onkin jo. Ydyr, mut se on aivan perseestä. Ei täällä ole mulle kuin Victor, Nautilus ja Graves, jotka ei oo ostettuja valmiiksi. Kai te näette sieltä nyt jotakin. Tämmöisellä kokoonpanolla Tarik supportti Twisted Fate midissä, Darius topissa, Nautilus junglessa ja minä kärrimässä. Katsotaan millainen peli tulee. Kommentit siis peli vielä. No mitenköhän siinä kävi? Tadaa! Ei itseasiassa mulla mennyt paskasti, mutta voi vittu meidän Dariusta. Ja Twisted Fate. Mulla oli 1-0-0-139 läästitti ja 20 minuutin kohdalla. Twisted Fate 0-4-0. Darius 1-6. Ei voi ymmärtää, miten paskoja voi ihmiset olla pelaamaan. No, ei siinä. Onneksi ei mennyt rankettia sentään. Mutta, joo, katsotaan nyt mitä vielä keksitään. Mutta nyt olemme edelleen tilassa siihen vaiheeseen, että Tuomo sitä menee tutimaan. Hyvää yötä.